Lennokki kontsaa eetteriin. Ihan turhan paljon internetissä ei näy niin kuin suomalaisten tekemiä tällaisia lennokkiharrastevideoita, niin ajattelin, että kokeillaan tehdä ja katsotaan, että kiinnostaako tämä ketään. Tuossa meillä on muutamia lennokkeja ja otetaan tuosta vaikka tuo keltainen käsittely ja katsotaan mikä se oikein on. Ja näin, siinä se olisi meillä nyt sitten kasattuna. Eli tämä kyseinen lennokki meillä tässä on tällainen rakennussarjasta rakennettu Pidule 111. Niin kuin täällä siivissäkin lukee Pidule 111. Ja tämä on puhtaasti RC-lennokki, eli tämä ei ole minkään aidon lentokoneen esikuvan mukainen, vaan tämä on rakennettu puhtaasti RC-lennokiksi. Ja tässä on ollut ideana se, että minkä takia tämä lennokki on tällaiseksi tehty, niin tämä on tarkoitettu hinauslennokiksi. Eli täällä päällä meillä näkyy tällainen hinauskytkin, johon saadaan hinausnaru kiinnitettyä ja voidaan sitten hinata liidokkeja, ihan kuten aidossakin purjelennossa, niin hinauskone, moottorikone hinaa liidokit taivaalle, niin aivan vastaavasti RC-lennokeilla voidaan harrastaa samanlaista toimintaa. Eli tämä on hinauslennokki. Käydään sitten vähän läpi, että mistä se koostuu. Eli nokalla tietysti ensimmäiseksi meillä on voimanlähde. Tässä tapauksessa tuossa on tuollainen noin 120-kuutioinen kaksitahti bensiinimoottori, polttomoottori. Sitten tuolla alla näkyy pakoputket 2 kappaletta. Tämä on nyt tällainen nokkapyörällinen malli, eli maakäsittelyssä tätä ohjataan tällä nokkapyörällä, eli tuo nokkapyörä on kääntyvä. Ja siinä on myöskin sitten tuollainen kaasujousi, mikä sitten vähän joustaa, jos tulee monttuja ja muuta vastaavaa. Laskeutumistelineet siis, hyvin oleellinen asia. Sitten tietysti siivet, oikea ja vasen siipi. Ja siivissä meillä on siivekkeet, eli oikea siiveke ja vasen siiveke. Ja näitä poikkeuttamalla saadaan lennokkia kallistettua oikealle tai vasemmalle. Kun oikea siiveke nousee, vastaavasti vasen siiveke laskee ja näin ollen lennokki kaartaa oikealle. Ja sitten taas tietysti toisinpäin. Siivekkeen vieressä meillä on tässä tällainen laskulaippa. Eli laskulaipalla, kun sitä poikkeutetaan alaspäin, saadaan kasvatettua siiven nostovoimaa, jolloin voidaan, kun lähestytään esimerkiksi laskuun, hidastaa vauhtia, eli lennokin ilmanopeutta huomattavasti, jotta se laskeutuminen olisi sitten helpompaa. Eli siipi kantaa paremmin hitaammassakin vauhdissa, kun tuo laskulaippa on laitettu sopivaan kulmaan. Sitten täällä meillä on peräsimet. Siinä on sivuperäsimet. Tässä mallissa nyt niitä on 2 kappaletta. Useasti lennokissahan niitä on vain 1 tuossa keskellä ja lentokoneessa. Mutta tässä mallissa nyt sattuu olemaan 2 kappaletta. Ihan juurikin siitä syystä, että se hinausnaru ei riko sitä keskellä olevaa sivuperäsintä. Eli siellä on sivuvakaaja, joka vakauttaa lennon silloin, kun mennään suoraan. Ja sitten on varsinaisesti sivuperäsin, jota poikkeuttamalla sitten esimerkiksi vasemmalle saadaan lennokkia kääntymään vasemmalle. Tai sitten jos poikkeutetaan sitä oikealle, niin saadaan lennokkia kääntymään oikealle. Eli tietenkin molempia tässä tapauksessa poikkeutetaan samaan suuntaan samanaikaisesti, vasemmalle tai oikealle. Ja tässä meillä on korkeusvakaaja, korkeusperäisin. Eli samalla tavalla tämä vakaajaosuus tässä vakauttaa sen lennon silloin, kun mennään suoraan ja pitää lennokin sitten stabiilina, että se ei lähde liikkumaan ylös alas minne sattuu. Ja sitten täällä taas niin korkeusperäisintä poikkeuttamalla saadaan nimenomaan se lennokki nousemaan tai laskemaan. Ja poikkeuttamalla tätä ylöspäin saadaan lennokki nousemaan ylöspäin ja poikkeuttamalla sitä alaspäin saadaan lennokkia menemään alaspäin syöksyyn. Tietysti riippuen siitä, että miten päin se lennokki mahtaa sillä hetkellä olla. Että jos Joo, ja sitten täältä nokaltahan meiltä löytyy tietysti propelli, eli niin sanottu potkurikone. Tässä nyt sattuu olemaan tällainen 3-lapainen versio. Ja tätä koko lennokkihan ohjataan tietysti tällaisella lähettimellä. Eli tuolla lennokin sisällä on tähän lähettimeen sopiva vastaanotin.
johon on sitten kytketty servoja, jotka sitten annettujen käskyjen mukaisesti liikuttaa näitä eri ohjainpintoja, joita juuri käytiin tuossa läpi. Eli täällä meillä näkyy esimerkiksi vasemman siiven laskulaipan ohjainservo ja siellä meillä on vasemman siivekkeen ohjainservo. Katsotaan vähän, millä tavalla tästä lähettimestä sitten käskytetään. Pistetään lennokkiin virrat päälle. Meillä on tässä virtakytkimet. Ja noin se herää sieltä henkiin ja alkaa pitää pientä meteliä. Eli ne ohjainservot siellä nyt sitten, digitaaliservot sitten kovasti koittaa koko ajan keskittää noita ohjainpintoja ja siitä johtuen ne pitää tuollaista surisevaa ääntä. Eli nyt jos katsotaan näitä ohjainpintoja, niin jos halutaan kallistaa lennokkia oikealle, niin meillä on tässä sitten siivekkeelle oma ohjaustikku. Oikealle oikea siiveke nousee ylös, vasen siiveke laskee alas ja vasemmalle vasen siiveke nousee ylös ja oikea siiveke laskee alas. Ja sitten riippuen tuosta liikkeen määrästä on se, että kuinka paljon se sitten kulloinkin kallistuu. Sitä voidaan ohjata vähän tai hyvinkin reippaasti. Sitten siellä on ne laskulaipat. Eli täältä ohjaimesta laitettu kytkimeen. Siellä on kolmiasentoinen kytkin. Saadaan 3 eri asentoon, eli tuollaiseen vähän loivempaan kulmaan ja vähän jyrkempään kulmaan sitten kasvatetaan sitä nostovoimaa ja samalla jarrutetaan vauhtia aika tehokkaasti. Tai sitten saadaan ne tasaiseksi. Sitten tässä samassa ohjaintikussa noiden siivekkeiden kanssa niin meillä on tuo korkeusperäsin. Eli työntämällä eteenpäin saadaan tuota korkeusperäisintä poikkeutettua alas, jolloin lennokki lähtee kaartamaan oikeinpäin ollessaan alaspäin. Ja sitten kun vedetään ohjaintikkua taakse, niin saadaan poikkeutettua korkeusperäisintä ylöspäin. Ja sivuperäisimmillä sitten vasemmassa tikussa saadaan käännettyä vasemmalle ja käännettyä oikealle, niin poikkeutetaan noita sivuperäisimmiä oikealle, eli lennokki kääntyy vasemmalle tai oikealle. Ja samalla tässä vasemmassa tikussa on sitten kaasu, eli kun moottori on käynnissä, niin tosta saadaan säädettyä moottorin tehoja. Eli sielläkin on ohjainservo sitten, joka säätää sitä kaasuttimen kaasuläppää. Jotenkin tämä hinauskytkin, eli täältä lähettimen napista keinuvivusta saadaan hinauskytkimen tappi alas ja sinne saadaan laitettua hinausnarun lenkki ja sitten voidaan sulkea se sinne ja näin ollen päästään sitten hinaamaan. Tosiaan poikkeuttamalla sivuperäisimiä vasemmalle tai oikealle, niin meillä samalla täällä kääntyy sitten tämä nokkapyörä. Eli samalla ohjaintikulla voidaan ohjata tuota nokkapyörää silloin, kun rullataan maassa. Ja tuo nokkapyörän ohjaus voidaan sitten ilmassa laittaa pois käytöstä. Eli täällä on erillinen tällainen lentotila. Voidaan vetää vivusta lentotila päälle, jolloin vaikka käännetään tuota ohjaintikkua, niin pyörä ei kuitenkaan käänny. Ja sitten kun taas laitetaan tällainen niin sanottu taksi, eli maassa ajotila päälle, niin sitten se lähtee taas kääntymään. Tässä lennokin perusperiaatteita. Seuraavaksi voitaisiin oikeastaan vähän katsoa, että mitä tuon mustan kuvun, eli kabiinin alta löytyy, että minkälaista tekniikkaa siellä oikein mahtaa olla.